Tuskin Yhdysvaltojen yliopistomaailma aikoinaan arvasi, millaisen tieteenhaaran kanssa se joutui tekemisiin, kun toivotti tervetulleeksi osan Birminghamin koulukunnan kulttuurin tutkimuksesta. Heidän uudenlainen ajattelutapa otettiin yliopistoissa hyvin vastaan, koska tutkimuksien tekemisessä kriittisyys on aina hyvästä. He huomasivat, kuinka marksilainen kommunismi ei toiminut käytännössä. He uskoivat sosialismiin, mutta päämäärään pääsemiseksi tarvittaisiin muutakin kuin pelkkä työläiset vastaan porvarit vastakkainasettelu. Siksi tähän tarkoitukseen sopisi hyvin halveksitut vähemmistöt vastaan niin kutsutut normaalit eli enemmistöt. Tämän ideologian vuoksi he veivät kriittisen ajattelumallin niin pitkälle, että kaikki itsestäänselvyydetkin tulisi kritisoida ja kyseenalaistaa. Tätä ajattelua kutsutaan kriittiseksi teoriaksi. Monet, jotka oppivat tätä uudenlaista kriittistä ajattelua, alkoivat viemään sitä äärimmäisyyksiin asti. Tarkoituksena on löytää jotain kyseenalaista jopa sellaisesta käytöksestä, jossa sitä ei todellisuudessa ole. Ajatellaan vaikka ydinperhettä, joka näyttäisi olevan järkevä ja toimiva malli perheessä. Toki kriittinen ajattelu on tervettä, mutta sen vieminen liian pitkälle tarkoittaa sitä, että ei osata tutkia omia ajatuksiaan kriittisesti. Onko esimerkiksi kissan kyseenalaistaminen kissana järkevää? Huolta ei olisi, jos asiat pysyisivät ajatuksien tasolla, mutta silloin on syytä huolestua, kun kyseinen teoria muuttuu käytännöksi, maiden tapoihin ja lakeihin, joissa aikuisten mielihalut ajavat lasten oikeuksien edelle. Tasa-arvoinen avioliittolaki adoptio-oikeuden kerran onkin tästä vain hyvä esimerkki. Taannoisessa uutisoinnissa kerrottiin, että mies synnyttää lapsen, kunnes selvisikin, että mies olikin sukupuolenvaihdoksen tehnyt nainen. Nykyisen Eurooppamme tulevaisuus näyttää synkältä. Euroopassa on ennennäkemätön liittovaltiokehitys käynnissä, jossa kansallisvaltioille ei anneta mitään arvoa. Puheenvuoroja on kuultu koko maailman työmarkkinoiden avaamiseksi. Heräämistä kuitenkin kansallisvaltioiden puolustamiseksi on havaittavissa viimeksi Itävallassa. Hyvä niin, koska Euroopan integroitumiselle on saatava stoppi. Aivan kuten kaupungistuminen pysähtyy 80–85% tietämille, on myös Euroopan liittovaltiokehitys saatava pysähtymään. Valtioiden tulisi ottaa omat kansalliset valuutat käyttöönsä, jotta päästään tulonsiirtounionista unioniin, jossa pidetään omista kansalaisista huoli. Jatkuvasti saa kuulla virkamiesten ja poliitikkojen puhuvan kuin yhdestä suusta, kasvusta, rakentamisesta ja työperäisestä maahanmuutosta, kun mielestäni tärkeintä olisi pohtia, kuinka oma valtiomme saataisiin toimimaan sillä väestöpohjalla, mitä meillä on. Siinä onnistuminen olisi jotain, josta muutkin valtiot voisivat ottaa esimerkkiä. Valitettavasti nykyisin monikansalliset yhtiöt määrittävät kapitalismin tahdin maailmalla. Tarkkasilmäiset ovatkin huomanneet, mitä tapahtuu Suomessa ja muualla Euroopassa, esimerkiksi rakentamisen saralla, jossa jatkuvasti rakennetaan lähemmäksi kaupunkikeskuksia, ja kun omasta takaa ei ihmisiä riitä, niitä pyritään haalimaan jokaisesta maailmankolkasta erilaisiin syihin vedoten. Ylen radio-ohjelmassa jokin aika sitten puhuttiin siitä, että koko maailman työmarkkinat pitäisi avata. Vaikuttaakin siltä, että kun penaalin tylsimmätkin kynät heräävät siihen todellisuuteen, että Afrikasta tulleen siirtolaisten kotouttaminen eikä työllistäminen tahdo onnistua, aletaan keskustella mahdollisuudesta avata koko maailman työmarkkinat. Huomion arvoista on myöskin se, että nykyinen siirtolaiskriisi, joka saapui Afrikasta Eurooppaan vuonna 2015, tullee kiihtymään huomattavasti lähivuosien aikana. Ikävä on aikaa, jolloin poliitikot ajoivat omien kansalaisten etuja. Nyt vaikuttaa siltä, että poliitikot ajavat omia sekä suuryritysten etuja, unohtaen omat kansalaiset ja sen tosiasian, että maapallon varannot tulevat ehtymään ja loppumaan nykyisellä menolla lähitulevaisuudessa. Poliitikkojen tulee puolustaa omien kansalaisten etuja globaalissa maailmanmenossa. Siksi sosiaaliturvajärjestelmämme ei voi kuulua koko maailmalle, vaan ainoastaan meille suomalaisille. Nykyisen kehityksen jatkuessa sosiaaliturvajärjestelmämme loppuu väistämättä. Lopuksi lyhyesti, mitä arvoliberalismi on. Se tarkoittaa liberalismin ei-taloudellisia puolia. Niihin kuuluvat ihmisten oikeus päättää itse omista ei-taloudellisista asioistaan, ihmisoikeudet, sananvapaus, uskonnonvapaus ja yhdistymisvapaus. Mitä sitten kulttuurimarksismi on? Se on marksilaista maailmankuvaa ilman sen taloudellista ja poliittista ulottuvuutta. Sorrettu luokka on erilaiset marginaalit, seksivähemmistöt, mustat, maahanmuuttajat ja niin edelleen. Pyrkimyksenään vallankumous. Olisi hyvä muistaa, mitä historia kertoo sosialismin ajattelutavasta. Koti, uskonto ja isänmaa nähdään vihollisena numero 1.
Usko perinteisiin länsimaisiin arvoihin on tuhottava ensin, jotta länsimaiset yhteiskunnat olisivat vastaanottavaisia myös taloudellisille ja poliittiselle vallankumoukselle.